Tunnetaitojen merkitys ylipäänsä ihmisen elämään on tosi suuri. Ihminen kasvaa ja kehittyy tunteiden kautta. Kaikki tärkeät ihmissuhteet on tunnesuhteita. Sellaisen ihmisen kanssa, jonka kanssa mä oon kokenut vahvoja tunteita, niin on aina jollain tavalla merkittäviä ja olennaisia. Ja tunnetaidot kertoo sen, että miten mä kohtaan sen, mitä mun sisällä tapahtuu ja mitä mun ympärilläni tapahtuu. Miten mä kohtaan sen ja mitä mä teen sillä kaikella. Eli kun mä kohtaan hankalia asioita mun ympärillä, niin joku käyttäytyy jollain tavalla tai mä huomaan itsessäni jotain hankalia tunteita, joiden kanssa mun on vaikea olla, niin mitä mä teen silloin, miten mä käsittelen ne ja miten mä hyväksyn itseni niissä vaikeissakin tilanteissa. Mitä enemmän mä pystyn jotenkin tunnistamaan itsessäni tunteita, kun tunteet aina kertoo siitä tarpeesta sen tunteen alla, niin sen enemmän ja paremmin mä pystyn tyydyttämään niitä mun tarpeita. Et jos mulla ei ole mitään yhteyttä mun tunteisiin, niin mikään ei ohjaa mua tyydyttämään mun tarpeita. Toisin sanoen mä ajaudun elämään semmoista vähän niin kuin ajopuun elämää helposti ja ihmettelen, että miksi mun elämässä tuntuu näin kurjalta tai miksi asiat on näin hankalia ja muita, kun tunteet koittaa viestiä koko ajan siitä, että miltä susta tuntuu ja mitä sä tarvitset tässä hetkessä, jotta mä voin valita niitä toimintatapoja tyydyttääkseni ne tarpeet. Tunnetaitoihin kuuluu se, miten mä tunnistan tunteen itsessäni, miten mä siedän sitä tunnetta, miten mä säädän sitä tunnetta, joka musta on elossa, miten mä puran sitä itsestäni ulos, miten mä ilmaisen sitä. Eli kaikki nämä osa-alueet kuuluu tunnetaitoihin. Ja kaiken tämän kautta, kun mä alan huomata, että hei, mä selviin näistä tilanteista ja hei, mä pystyn jotenkin handlaamaan nämä mun hankalatkin tunteet, niin mä koko ajan koen enemmän ja enemmän voimaantumista. Eli mitä vahvemmin ja paremmin mulla on yhteys itseeni, omiin tunteisiini, ja mitä enemmän mä saan kokemusta tunnetaidoista, niin sen enemmän mä koen voimaantumista, jolloin mun on taas niin kuin, että vitsi, musta on kiva olla minä, ja musta on kiva elää tätä elämää. Tunnetaidoista niin kuin sietämisen taito on kaikkein vaikein tunnetaito myös meille aikuisille. Sietää sitä, mitä mussa nyt tapahtuu, tekemättä mitään niille impulseille, mitä mus herää. Että mä vaan oon sen tunteen kanssa rauhassa hetken hiljaa. Voinko olla tämän tunteen kanssa hetken? Ja tunteen tunnistaminen sitten taas, joka on se ensimmäinen vaihe, kaikki nämä kulkee vähän limittäin usein siinä arjen hektisessä hetkessä, mutta tunteen tunnistaminen taas vaatii sitä tunne-keho-yhteyttä. Eli millainen suhde mulla on mun tuntevaan kehoon, kun tunteet kaikki kulkee meidän kehossa ja elää meidän kehossa ja tuntuu meidän kehossa erilaisina aistimuksina, väpätyksenä, onttoutena, painon tunteena, joku liikkuu jossain tai on ihan paikallaan. Ne on tunteita. Ne on sitä. Ei me aina edes tiedetä selvittää sitä, että mikä tunne nyt on kyseessä, mutta tärkeintä on se, että hei, nyt musta tapahtuu jotain. Se on tunteen tunnistamista. Toki on ihan tutkittu, että kun mä pystyn nimeämään tunteeni, että nyt mä koen pettymystä, niin jo se vähän rauhoittaa mun oloani. Ja sitten on tunteen sääteleminen, millä mä sitten säädän tunnetta joko pienemmälle mielipahan tunteita, jotka on hankalia kestää, niin mä säädän vähän pienemmälle niitä keskittymällä niin kuin vaikka kehoon eritoten hengityksen kautta, ottamalla fokus johonkin mun ympärillä tapahtuvaan tai ihan ajattelun avulla. Ja sitten mä voin toisaalta säätää tunnetta myös isommalle, että jos mä koen iloa, niin mä voin ottaa kaikki aistit käyttöön, että vitsi, just tässä hetkessä mä koen tätä kaikkea. Ja se on tunteen säätelemisen taito. Ja sitten on tunteen purkaminen ja käsittely, jota kun tunne on tavallaan pitkittynyt tunnetila tai on ollut voimakas tunne, niin miten mä puran sen loppuun asti itsestäni, mihin mä voin käyttää sitten luovia menetelmiä. Mä voin kirjoittaa, mä voin maalata, mä voin
liikkua, kävellä, kehon kautta työstää sitä, laulaa, huutaa, mikä kellekin on semmoinen omanlainen. Mä uskon, että puutarhien multaan on aika monet tunteet purettu siinä luovassa hommassa, mitä puutarhan käsittely on. Ja sitten lopulta aina on tietysti tarve ilmaista se tunne, ja usein se on vähän samaa kuin tuo tunteen purkaminen ja käsittely, että mä ilmaisen siinä samalla. Mutta ihmissuhteiden kannalta on tosi tärkeää oppia ilmaisemaan tunne siinä kyseisessä hetkessä, että hei, nyt mä koen pettymystä, koska mä kaipaisin niin voida luottaa siihen, että asiat menee niin kuin sujuvasti ja helposti. Tai mitä ikinä se itselle onkaan, mikä on se tunne ja mikä sen taustalla oleva tarve on. Tunnetaitoa lapsi ei voi oppia kuin mallin kautta. Ja meidän stressinsäätelyjärjestelmä täällä etuotsalohkossa, joka kehittyy ihan 30-vuotiaaksi asti, niin se on vastuussa niistä säätelytaidoista ja se kehittyy ja kasvaa ainoastaan aikuisen mallista. Toisin sanoen siitä, että miten aikuinen kohtaa itse omia tunteitaan ja niissä tunnetilanteissa toimii. Ja sitten toisaalta, että miten aikuinen kohtaa lasta hänen niin kuin lapsen tunnetilanteissa. Ja se on jotenkin se niin kuin ensiarvoisen tärkeä elementti myös näyttää lapselle, että mä olen heikko, enkä mä aina jaksa, enkä mä pysty, mäkin väsyn joskus. Ja silti tässä elämässä selviää. Tiedätkö, että vaikka mäkin mokaan, niin se ei haittaa. Me voidaan palata niihin tilanteisiin ja sen kautta lapsi pystyy niin kuin havainnoimaan sen, että hei, mäkin voin mokata. Munkaan ei tarvi aina jaksaa, munkaan ei tarvi aina olla täydellinen. Tärkeää on se, että aikuinen välittää lapselle turvanmerkkejä. Turvanmerkkejä on rauhallinen hengitystahti. Että mä en vaan sano lapselle, että hengitä rauhallisesti, vaan mä oikeasti omalla hengityksellä, jolloin mä rauhoitan myös itseeni siinä tilanteessa. Ja ihan semmoinen hyväksyvä, lempeä katse, sitä voi harjoitella ihan peilin edessä, miltä mun katse näyttää. Et jos mä katsoisin tälleen jotain lasta tai jos mua katsottaisiin näin, niin miten mä kokisin sen katseen. Sitten semmoinen hyväksyvä myönteinen kosketus, jos lapsi antaa koskettaa itseään. Ja vaan sen tilan ja ajan antaminen. Nyt ollaan hetki tässä. Se voi olla, että se vaatii vaan muutaman sekunnin. Kyse ei useinkaan ole pitkistä ajoista, kun siihen tulee se joku tila. Sen jälkeen tulee se tunteen sanottaminen. Toisin sanoen ajatella niin kuin itseensä semmoisena isona peilinä, että mä peilaan sulle takaisin sen, mitä mä näen, aistin ja kuulen susta. Ihan sanallisesti, että mä näen, että sä oot tosi vihanen nyt ja ärtynyt, kun sä olisit niin halunnut jatkaa niitä leikkiä ja jotenkin niin kuin luottaa siihen, että sä voit vaan tässä hetkessä olla. Ja voin kuvitella, miten sua harmittaa, kun sä haluaisit itsekin voida vaikuttaa sun elämässä asioihin, eikä aina vaan niin, että aikuinen päättää. Mitä tahansa se onkaan, mitä sä ajattelet, että se lapsi kokee tällä hetkellä. Ja se ei tarkoita sitä, että nyt mä lähden toimimaan lapsen mukaan. Mä vaan kerron, että sä koet näin ja mä kuulen tämän ja mä haluan kuulla. Se ei edes haittaa, vaikka mä heti osais löytää niitä oikeita sanoja. Lapsi kyllä ilmaisee sen teini hyvin nopeasti sen, että no ei sinne päinkään. Sitten sä voit taas, okei, tarkoitatko sä siis sitä tai tätä. Tämä kaikki kertoo lapselle ja nuorelle, että sä oot kiinnostunut hänestä. Että sä oikeasti haluat kuulla. Ja se on se juttu. Hirveän usein me ymmärretään asioita meidän mielen kautta. Me tiedetään, että joo, on tapahtunut semmoista tämmöistä siinä tilanteessa mä olin iloinen tai surullinen tai mitä tahansa, mutta mä pyöritän sitä asiaa niin kuin täällä mielen ja niin kuin pään tasolla. Ja tunnekehoyhteydessä on tarkoitus niin kuin plumpsahtaa tänne kehoon, vaan tuntemaan, antaa sen tunteen nousta sellaisena kuin se on, ilman että mä heti lähden järjellä niin kuin analysoimaan sitä tai tietämään siitä tai osaamaan teoriatietoa tai muuta. Että mä oon vaan nyt tässä. Että täältä näin kipeät musta tuntuu ja näin, että tää on ihan niin kuin jotenkin pakahduttavaa tai mitä tahansa se onkaan. Eli ne niin kuin tunnekehoyhteydessä me aistitaan erilaisia aistimuksia mun kehossa.
pistelyä, painon tunnetta, ontoutta käsissä, jumitusta reisissä tai väpätystä tai jotain pakahtumista. Mikä tahansa on semmoinen kehon niin kuin aistimus, minkä kautta mä jotenkin pääsen siihen yhteyteen, että hei, mitä musta tapahtuu? Mitä tämä aistimus haluaa mulle nyt kertoa tässä tilanteessa? Kuinka mä voin tämän äärellä, mitä mä nyt koen? Hirveän usein meidän tunnekehoyhteys on katki, ehkä aika lailla kokonaankin, mutta hyvin niin kuin hataralla pohjalla, jopa lapsilla ja nuorilla. Ja se tulee usein niin kuin sen kautta, että on tapahtunut liian voimakkaita tunteita tai mä oon joutunut kokemaan liian voimakkaita tunteita siihen nähden, mitä mä oon kestänyt. Et vierellä ei ollut aikuista, joka olisi säädellyt, auttanut mua säätelemään niitä, tai aikuinen ei ole osannut auttaa mua säätelemään. Et hän on ehkä ollut itse hädässä sen kanssa, mitä musta tapahtuu, tai aikuisen ajatukset siitä, saako tunteita kokea tai ei, onkin ollut semmoisia latistavia, että hei, nyt vaan reipastut tai ei ole mitään pelättävää ja ei täällä saa riehua tai mitä tahansa. Ja silloin lapsi tai nuori joutuu niin kuin täysin yksin sietämään sitä, mitä hänestä tapahtuu. Ja koska se tunteiden säätelysysteemi ei ole vielä kehittynyt, niin lapsi ei kykene siihen yksin, koska ne yhteydet ei ole rakentunut vielä. Ja silloin usein tapahtuu se, että me pompsahdetaan tänne mieleen, koska mielessä ei ole tuntemista. Se on ikään kuin semmoinen inhimillinen suojakeino siltä niin kuin liian voimakkaan tunteen läpikäymiseltä yksin. Oikeastaan vanhemmuus kutsuu tai kasvattajana toimiminen kutsuu niin kuin lapsen kautta siihen samaan prosessiin, mitä me koitetaan lasta tukea niissä tunnetaidoissa. Että mä lähdenkin itse vahvistamaan omaa tunneyhteyttä ja omia tunnetaitoja, jotta mä voin sitten olla tukena, niin kuin inhimillisenä tukena. Avata mun sydäntä sille tuntemiselle, jotta mä voin olla sitten tunnetasolla samanveroinen sen lapsen kanssa. Mä tiedän, miten hankalaa tunteiden kanssa on. Ja mä tiedän, miten hankalaa joskus on sietää ja mä niin kuin ymmärrän sua kokemuksen kautta. Silloin mä en odota sulta liikoja.